Vaikka tämä on tosi pieni lukio, niin tässä on monta hyvää puolta. Et monissa niin kun reaaliaineissa on aika pienet ryhmäkoot, mikä mahdollistaa sen, että sit saa semmoista vähän henkilökohtaisempaa ja yksilöllisempää opetusta. SVK-lukio kannattaa tulla, jos haluaa vähän rennomman lukio-opiskelut ja lukio-opinnot. Suomalais-venäläisessä koulussa on erittäin monipuolinen venäjän kielen opetus. Täällä on pienet ryhmät ja se on niinku yhtenäinen koulu. SVK-lukioon kannattaa tulla, koska täällä on hyvä ruoka ja kivat luokkakaverit ja tää on pieni paikka. Ei ole liikaa ihmisiä, joten tuntee kaikkia hyvin. No venäjän kielen lisäksi meillä voi opiskella tai päästä tutustumaan kulttuuriin ja ihmisiin. SVK:ssa parasta on kivat luokkakaverit. SVK-lukiossa on parasta se, että opettajat pystyy joustamaan oppilaan mukaan. SVK:ssa parasta on yhteisöllisyys ja mukavat ihmiset. Meillä on omat keittäjät, jotka valmistaa meille hyvää ruokaa. Kaikki tuntee toisensa ja täällä on hyvä henki. Täällä on mukavia ihmisiä ja mukavia opettajia ja mun mielestä täällä on hyvä mahdollisuus opiskella useampaa kieltä pitkänä A-kielenä. Opettajat ja yhteisöllisyys. Parasta SVK:ssa on ihmiset, se on ihan totta. Venäjän kielen opiskelu kannattaa, koska siitä on aivan varmasti tulevaisuudessa hyötyä. Se avaa ovia muun muassa muiden kielten opiskelussa ja siitä on suuri hyöty sitten tulevaisuudessa. Uskon, että se on tulevaisuuden kieli eri ammattialoilla. No, venäjä kannattaa opiskella ihan vaan senkin takia, että pystyisi tutustumaan uuteen kulttuuriin ja uusiin ihmisiin. Työllistymisen takia mun mielestä kannattaa hankkia sellaisia ominaisuuksia, mitä työnantaja voi pitää hyödyllisinä, jos se on mahdollista. Ja oota nyt ihan hetki, kun mä yritän sanoa tämän kunnolla. Mutta näitä hirveät suorituspaineet, kun mä yritän kuulostaa järkevältä.